No niin, kuulutte. No muutama, kaikki. Toive uusinta. Toive konsertti. Se on 30 pistettä. Se oli Jukka Virtas imitaatio. Osaan siis myös imitaatio. Niin, pendolino. Eli siis tämähän kappalehan on siis kertoo, tämähän on se pikajuna Meksikon. Joka kertoo junamatkan tarinan ja todennut, että pikajuna Meksikon biisi ei vastaa todellisuutta. Mä oon usein junissa, ikinä ei ole käynyt sillä. Niin, mä oon tehnyt siitä päivitetyn version nykyaikaan. Ei Meksikoon, vaan Suomeen. Ja ei pikajuna, vaan pendolino. Näin se menee. Pendolino Suomessa, eikä olla aikataulussa. Tottuneesti kuuluttaa kuljettaja. Vika on moottorissa ja ratti epäkunnossa. Ja jotain ihme luntakin tippui taivaalta. No joltain taisi unohtua yksi pieni asia. Paskimmat junat tehdään Italiassa. No toimii ne aina silloin tällöin paitsi talvella. Kuka vittu näitä oikein päätti tilata? Mutkassa hieman kallistaa, aika monia oksettaa. Vaunuun astuu kaksi miestä sinisen puhuvaa. Viiksi Pete, Hilse, Pat. Kondyktöörejä molemmat. Kumpainenkin suurta leimaisinta heiluttaa. Matkaliput katsotaan, Viiksi Pete ilmoittaa. Hilse, Pat on innoissansa, kädet hikoaa. Jos et ehtinyt asemalta ostaa lippua, lisämaksu on 6 €. Ravintolavaunussa kaikki on helvetin kallista. 1,5 litraa vettä maksaa 2 €. Silti riittää juoppoja, jotka kaatuu päälle mutkissa. Ja kaikki paitsi kalja lämmitetään mikrossa. Vessoja on harvassa, 1/2 epäkunnossa. Toimii kun junan vessa on paska sanonta. Haisee pahalta eikä kehtaa jättää raitoja. Ja yllättävän epämukavia on runkataan. PC-pistoke paikalla, stressaantunut tunnelma. Liikemiehet suunnittelee sijoituksia. Kofeiinin voimalla he antavat kaikkensa, jotta maailma olisi huonompi paikka huomenna. Rikkaimmat kaikista istuu bisnesluokassa, vakavina selailevat taloussanomia. Jos Nokia nousi yli 4%, on varaa ottaa vielä toinen kuppi kahvia. Opiskelijakortilla pääsee 1/2 hinnalla, mutta siltikin tulee halvemmaksi mennä autolla. Kuuntelin liikenneministeriä, se sanoo julkisia käytä. No ennen kuin neuvot muita, ota pää pois perseestä. Vihdoinkin perillä, yli 1/2 tuntia myöhässä. Vastaan tullutta kaveria hieman kismittää. Mutta kaikki kääntyy parhain päin ja päivä pelastuu. Kun bisnesluokasta ulos astuva mulkku kompas.